No mä opin, mä aloin alun perin, kun mulla oli yksi friendi, joka asui mun vieressä, sai kitaraa. Mä olin 11, niin sitten mä kiinnostin, että munkin on pakko saada kitara. Sitten mä kävin soittaa. Musta tuli ihan hullu, mä soitin vuorokauden ympäri. Nyt se on niinku tullut elämäntavaksi, se on mun ammatti. Ja bändeissä mä oon soittanut mitä 6 vuotta tässä. Mites tota, no niinku tulevaa? Tulevaa, no mä tähtää ylemmäs ja ylemmäs.